RR. No. Sulla tsekkaa tätä karttaa. Nyt keksi. Levykauppa X:stä saa ennakkolipua. Mm. 11.7. Kerännytään satamaan kello 18.30. Sillä, että siinä kestää jonkun aikaa, että niinku saadaan laiva lastattu. Totta. Kello 19 lähdetään satamasta. Mennään selän yli. Tässä missä on tää mikki. Tässä vetää ekat freestyle. Kyllä. Sitten me jatketaan tästä. Ja tässäkin niinku voisi ottaa vähän muutakin kuin funkia. Esim. Räppiä. Klassikkoräppiä etenkin. Jenkkiräppiä nimenomaan. Ja tässä on esim. Niinku tääkin levy. Tätä pitää soittaa viimeistään tossa vaiheessa, koska muuten jengi tulee pyytää sitä. Ja se on vähän noloa, jos jengi tulee pyytää ja sitten sitä ei ole vielä soitettu. Että näinpä, ne pitää soittaa ensin. Kyllä, pyritään siihen. Sitten mennään täällä. Täällä on vähän ahasta, mutta kyllä me tästä selvitään. Sitten, tässä missä on tää vinylikuva, niin tässä viimeistään jengi tanssii. Heti kun tullaan tähän vähän isommalle alueelle. Meidän pitää tehdä paljon tilaa siihen kannelle. Kyllä. Ja pitää katsoa vähän, että niinku ei lasti lenne. No, ei siinä mitään, jos tosta kun jatketaan, tossa on tosiaan haaste, mulla tulee olla tossa vähän vaikeeta. Sille mä en tiedä, no, kyllä se ruori pysyy kädessä. Kyllä. Sitten ohjataan Karhon saari, tulla taas tähän isolle selälle. Ja pailut on niinku tulessa tässä vaiheessa. Sitten tulla takas satamaan, ja sitten jatkat pannuhuoneella, kestää kahteen asti. Meillä on aika hyvä suunnitelma itse asiassa. Meillä on ihan älyttömän hyvä suunnitelma. Nähdään siellä. Changing time.